Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tässä on tämän SDP:n varapuheenjohtaja Matias Mäkynen taas ollut esillä. Oletteko huomannut, että lähes joka päivä työnnetään joku SDP:n tämmöinen Sanna Marilainen esittämään jotain negatiivista hyökkäystä perussuomalaisia kohtaan, että onpa katkera paikka. Mutta se on hämmästyttävää, että suomalainen demokratia on voinut toimia niin, että perussuomalaiset ohittivat SDP:n ja on Suomen toiseksi suurin puolue, vaikka koko media on valjastettu perussuomalaisia vastaan. Se osoittaa sen, että suomalaisissakin on itsenäistä ajattelua, ei vain mennä sen median mukana. Mutta valitettavasti tietysti on paljon ihmisiä, jotka menevät myöskin ihan sen mukaan, mitä media heille kertoo. Olen miettinyt muidenkin puolueiden, mutta SDP:n koko johtokysymystä. Nimittäin tilannehan on se, että poliittiset puolueet, niillä on yleensä on ihan hyviä asioita, mitä ainakin alun perin ne on lähteneet ajamaan. On joku epäkohta ja sitä varten sitten on perustettu puolue ajamaan, että niitä epäkohtia korjattaisiin. Mutta sitten kun näille puolueille muodostuu tämmöinen pitkäaikaisempi johto, syntyy tämmöinen eliitti, niin se eliitti vähät pidemmän päälle välittää niistä kannattajista ja niistä jaloista periaatteista. Se eliitti janoaa valtaa ja se tekee kaikkensa pysyäkseen vallassa ja saadakseen valtaa. Nyt SDP:n kohdalla vielä on niin ikävästi, että siinä on pitkä historia tämmöisten ensinnäkin tähän Neuvostoliittoon ja DDR liittyviä Tarja Haloset, kaikki ei tarvitse teille Lipposet ja Erkki Tuomiojat, joiden suhde Neuvostoliitto ja Venäjä on ollut vähän niin kuin kyseenalainen. Tarja Halosen erityisesti. Mutta nyt sitten meillä on pinnan alla varmasti sielläkin valehtelua, mutta nyt sitten Rinteen mukana tuli semmoinen julkinen valehtelu. Ja ihan avoin valehtelu eduskunnassa ja muualla. Ja ei se sitten ihme tavallaan, että, tai tavallaan se oli ihme, että siis SDP:n kannattajat eivät enää antaneet tukeansa Rinteelle, hän ei päässyt edes eduskuntaan. Nyt hän hakee jotain kansliapäällikön jossain, tai mikä se oli, jotain kansliajuttuja jossain pienessä kaupungissa. Joka tapauksessa tuo valehtelun ilmapiiri on päässyt sinne SDP:n sisään, mitä isot edellä, pienet perässä. Sanna Marin, voitte katsoa sieltä videolta, hän on jo valtavan monessa kertaa aivan julkisesti valehdellut. Samaan on tehnyt Tytti Tuppurainen, hän jo teki sitä ennen kuin Rinteen valehtelutkaan paljastui. Ja sitten tämä Matias Mäkynen, niin ajatelkaa, että se on painettu villasella koko mediassa. Tuskin minkään muun puolueen näin tehokkaasti, tai ainakaan jos perussuomalainen olisi tai kokoomuslainen, niin olisi paljon isompi juttu tehty ja hänen oikeastaan ura olisi loppu. Pelkkä epäilys Rydmanin kohdalla riitti siihen, että hän ei enää voinut jatkaa kokoomuksessa. Nyt Matias Mäkynen siis teki sen, että hän petti vaimonsa ja perhettään. Semmoistakin voi sattua tämmöisen nuoren opiskelijan kanssa. Mutta hän kielsi ja valehteli, että hänellä ei ole minkäänlaista suhdetta ollut eikä ole menneet mihinkään ja hän jäi siitä kiinni. Media vaan totesi sen ja sen jälkeen asiaan ei ole käytännössä juuri mitään palattu. Mutta tämä on tämmöisten kroonisen valehtelun sarjassa jatkumo ja se tekee sen huolestuttavammaksi. Ja nyt tämä henkilö, joka on oikein erikoistunut valehtelemiseen, niin hänen annetaan sitten vapaasti esittää perussuomalaisista väitteitä, jotka on selvästikin valheita. Siis ei perussuomalaisten ohjelmassa
eikä missään ole sellaisia juttuja, mitä hän väittää tai pelottelee. Ja koko tämä käsittelmä äärioikeistosta, jota nyt siis väärivasemmistoa ei ole olemassa. No, eihän meillä perinteistä vasemmistoa olekaan, kun se on tämän amerikkalaisen epädemokraattisen puolueen tämmöisen ilmastohysteriasysteemin kautta tämä, ja tämmöisten kaikkien perimmäisten arvojen alasajon kautta, niin tämä vasemmisto on tullut tämmöiseksi amerikkalaisuuden, amerikkalaisten radikaalien asioiden, eli heidän amerikkalaisen äärivasemmiston äänitorveksi. Mutta itsenäistä Suomessa ei enää taida olla vihreässä eikä vasemmistossa perinteistä työväenluokan ajattelua tai työväenliikkeen ajattelua enää ollenkaan. Sitä on siellä kansassa, mutta ei tulla johtopaikoilla. Eli ainut toivo olisi, että jos tuo Antti Lindman, hänellä on kuitenkin ammattiyhdistykseen voimakkaat ilmeisesti suhteet, jos hän rupesi rauhoittamaan tätä demarien ääriilmiöitä. Ja siitä nyt ei ole mitään varmuutta, mutta toivoa sopisi. Se olisi ainakin SDP:lle paljon parempi ratkaisu. Ja nyt jos ajatellaan sitten tosiaan näitä tämän Matias Mäkysen väitteitä, niin siis ensinnäkin jokainen tolkullinen ihminen tajuaa, että Suomessa siis ei ole äärioikeistoa kuin muutamia satoja, korkeintaan muutamia tuhansia. Sen voi ihan suojelupoliisikin teille vahvistaa. Sitähän on tutkimuksia. Ja sitten, jos puhutaan perussuomalaisia, niin miten heitä voi edes äärioikeistoksi määritellä? Miten semmoinen tapahtuu, kun monessa keskeisessä kysymyksessä perussuomalaiset ovat, sanotaan, vasemmiston ja oikeiston kanssa niin välillä sellaisissa asioissa, missä on liittyy työntekijöiden oikeuksia muihin, he ovat lähempänä vasemmistoa ja sitten taas toisessa talouskysymyksessä lähempänä sitten oikeista. Mutta kun eihän Suomessa oikeastaan ole, ei kokoomus ole mikään oikeistopuolue. Se on liberaalipuolue ja ei sen, niin kuin sanotaan, tämä talouspolitiikkakaan ihan pelkästään mitään konservatiivista ole. Eli Suomessahan ei ole varsinaisesti oikeistoa, ei ainakaan semmoista merkittävää. Ja se on ollut tietysti ongelma medialle ja sen takia samalla lailla kuin siellä Amerikassa sitten kehitetään, että republikaanit on jotain äärioikeista, aivan älytön ajatus, siis suurin osa Amerikan kansasta olisi jotenkin äärioikeistoa. No kun ei sekään mene läpi, niin sitten puhutaan mega-republikaaneista. Aivan niin kuin se olisi joku tämmöinen ihmeellinen joukko, joka erottautuu ja näin poispäin. No ei mennä nyt siihen. Mutta joka tapauksessa niin Suomessa tämä homma on niin, että tämä juttu on sikäli erikoista, että meillä siis nyt päivästä toiseen Ilta-Sanomat ja monet muut mediat hyökkää perussuomalaisten kimppuun ennen kuin siis on edes aloitettu hallitusneuvotteluja. Yritetään estää, että perussuomalaiset ei pääsisi hallitukseen. Sehän on täysin epädemokraattista ja ihan sopimatonta. Ja häiritään niitä hallitusneuvotteluja selvästi ja ikään kuin uhkailla kokoomusta. Ja varmaan siellä RKP:täkin painostetaan. Mutta se, mikä on paljastavaa tälle koko hommalle, niin on se, että jos katsotte, niin jos hyökätään jonkun puolueen kimppuun, vaikka perussuomalaisten, niin vähin mitä lehden pitäisi journalistisen periaatteiden mukaan tehdä, niin antaa vastapuolen vastata. Siis missään näissä hyökkäyksissä, mitä tässä nyt on tehty näiden hallitustunnustelujen aikana, niin perussuomalaisille ei ole annettu mitään mahdollisuutta vastata näihin hyökkäyksiin ja väitteisiin. Ja tämä on just se ongelma, missä me ollaan, että meidän media ei anna kuin sille, jota se tukee,
mahdollisuuden tulla kuulluksi, ja sitten se, jota se ei tue, niin niille ei anneta mahdollisuutta tulla kuulluksi. Korkeintaan perussuomalaisten joku lyhennelmä jostakin kannanotoista voidaan julkaista, mutta se vesitetään sillä tavalla, että siihen sitten otetaan heti vastapuolelta vetoja, jotka pyrkii kyseenalaistamaan, mitä tahansa perussuomalaiset sanoo. Mutta silloin, kun perussuomalaisten kimppuun hyökätään, niin ei anneta perussuomalaisille oikeutta vastata ja selvittää kysymyksiä. Ja nyt sitten se ongelma on, joka tulee hyvin tästä Mäkysenkin julkaistusta kirjoituksesta tai haastattelusta esille. Muistatte, miten yhtäkkiä Mäkynen oli sattumalta paikalla, kun hallitus neuvottelut siinä sitten, että Orpo julisti ne avatuksi, niin hän oli vaan sattumalta paikalla. Se on täysin mahdotonta. Kyllä hän ihan varmasti oli toimittajat tietoisia ja se oli varmasti sovittu, että hän on siellä paikalla. Ei mikään viittaa siihen. Ja sattumalta siellä ei ollut perussuomalaisten henkilöitä paikalla kuultavaksi ollenkaan. Ja vaikka sitten selvisi, että perussuomalaisten edustaja oli ollut ihan lähellä siinä, mutta ei häntä haastateltu. No joka tapauksessa niin tämä ongelma meillä nyt on se, että kun tämä ei ole kovin rehellistä tämä homma, niin siinä on se, että sanotaanko valvoitunut katsoja, kuuntelija, joutuu miettimään, että kuinka paljon tähän mediaan nyt siis voi luottaa. Ja kuinka paljon voi luottaa näihin Mäkysiin ja muihin, jotka siis ovat epärehellisiä, niin heidän niin kuin näihin kannanottoihin. Ja nyt siis Mäkysen huoli näytti olevan se, että kokoomus ja perussuomalaiset olisivat löytäneet yhteistä säveltä näihin peruskysymyksiin. Sehän on hieno asia, jos löytyy, kun nyt on esitetty, että kokoomus ja perussuomalaiset ei voi löytää mitään yhteistä. Eli toisin sanoen kysymyshän on kompromisseista, mutta kysymys on siitä, että saadaanko merkittäviä muutoksia aikaan. Ja ilmeisesti perussuomalaiset ovat saamassa, jos nämä neuvottelut päättyy positiivisesti, myöskin joitain ihan hyviä asioita aikaiseksi. Ja sehän tässä nyt on tärkeintä. Ei se, että kuka kukkoilee siellä politiikkona, kenen rintakehä nousee korkeammalle tai pää on eniten pystyssä tai on eniten esillä tai ottaa itsestään eniten selfiekuvia. Ei, semmoisestahan ei politiikassa pitäisi olla kysymys. Kuka on kaunein, nätein, röyhkein, pitsiin, lyhiin. Ei tämmöisillä asioilla pitäisi olla politiikan kanssa ratkaisevaa merkitystä, vaan ne pitäisi olla näitä asiakysymyksiä. Me olemme nyt kuulleet ihan tutkimustietoa esimerkiksi, että sote on täydellisesti tässä vaiheessa ainakin näiden työntekijöiden ja eri asteisten työntekijöiden myöskin tietyllä lailla johtavassa asemassa olevien tämmöisen mielipidetutkimuksen mukaan täysin epäonnistunut. Ei ole kysymys vaan jostakin siirtymävaiheesta ja sen ongelmista, vaan näissä kommentissa tulee esille, että koko organisaatio on pielessä. Siis joku tässä yrittää niin kuin tietysti puolustella sitä, joka on tietysti ihan inhimillinen tekijä, että kun tuo uusi järjestelmä, niin siinä on aluksi semmoisia omia, missä pitää niin kuin hioa ja saada se järjestelmä toimimaan. Mutta näissä kommenteissa on kysymys siitä, että koko järjestelmä on epäonnistunut. Eli on hirmuinen määrä tullut uusia esimiehiä, nostettu työntekijöitä esimieheksi, ilmeisesti ihan tämmöisen jäsenkirja pohjalta. Ja sitten, kun he on poistuneet ja ovat näissä esimiestehtävissä, niin kuka tekee heidän työnsä? Ja kun me tiedämme, että sote-alueella ja sote-työntekijöistä on huutava pula, niin ei ole semmoisia, jotka ne tekisi. Ja sitten ne jäljelle jäävät, joita ei koroteta näihin esimiestehtäviin ja eri portaisiin sijoiteta,
niin he joutuvat tekemään sitten monenkertaisen työn, ainakin kaksinkertaista tässä monetkin sanovat joutuvansa tekemään. Eli meillä on nyt se kysymys siitä, että ihan oikeasti tämä vihervasemmisto on töpännyt ja keskusta siinä mukana. Ja nyt keskustan olisi aika korjata virheensä, eikö niin? Silloinhan se voisi saada kannatusta. Ja nyt keskusta ei halua olla mukana korjaamassa tehtyjä virheitä, vaan se haluaa jäädä oppositioon räksyttämään sitten ja hyökkäämään perussuomalaisten kimppuun. Se on jo sen sanonutkin, että se on sen tavoite. Ajatelkaa, jos poliittisen puolueen ainut tavoite on häiritä toisen puolueen toimintaa ja saada se toinen puolue mahdollisimman huonoon valoon. Ja se on se koko se, mitä se puolue haluaa tehdä. Että se ei käy selvittämässä, mikä meni pieleen omassa keskuudessa. Kannattajat joka puolella, jopa ne, jotka vielä keskustaa äänestävät, heidän toivonsa on ollut koko ajan, että keskusta palaisi tämmöiselle alkiolaiselle linjalle joka tapauksessa, että se ei ole jollain ihme vihervasemmistolinjalla. Ja tässä olisi kyllä nyt kovasti selvitettävää tämä Annika Saarikon erilaista yhteyksistä sinne SDP:hän, hänen miehensä yhteyksistä. Onpa se kumma, ettei se tunnu mediaa kiinnostavan. Motkin voisi tehdä hienon ohjelman. Koska nyt on aivan eri asia, jos tämä Annika Saarikon mies olisi joku ihan rivi SDP:n kannattaja, mutta kun hän on virkamies suhteellisen korkeassa asemassa ja sen takia hänellä on selvästi tämmöinen, hänen nimityksensä on tämmöinen jäsenkirja virkanimitys, hänellä on siis suhteet sinne SDP:hän ihan konkreettisesti, niin se on aivan eri asia, jos hän useeraa siellä vaimonsa kanssa. Ja jos vaimonsa tekee näitä erilaisia liikkeitä, pitäisi selvittää myöskin se, että erillisen puolueen puheenjohtaja, siitä on puhuttu, että se tuli sisältä päin. Eli olisi tullut kepun sisältä päin tämä syrjäyttäminen, niin se olisi kyllä aika tärkeä selvittää, että ketkä sen teki, ketkä vuoti niitä tietoja. Se, että se toiminta oli väärää, mutta oliko niin, että tämä edellinen puheenjohtajalle järjestettiin ansa ja hänet houkuteltiin tekemään jotakin sellaista, mistä hän sitten jää kiinni. Oli niin tai näin, niin nämäkin on mielenkiintoisia kysymyksiä. On se kumma, ettei mediaa tunnu oikein tosi kysymykset kiinnostavan ollenkaan, vaan tämmöiset väitteet, niin kuin Matias Mäkyinenkin esittää väitteitä, ja sitten hänen pelkonsa on, että hänen väitteensä ei pidä paikkaansa, ja sitten hän syyttää, että sitten jos ei pidä paikkaansa, niin sitten perussuomalaiset on niin kuin tavallaan syöneet sanansa tai kokoomus tai joku muu. Eli tämmöistä tässä nyt on yritetty meille rakentaa. Kiitos teille, ja jos haluatte miettiä minun kanssa näitä kysymyksiä, niin älkääpä epäröikö. Tilatkaa kanava. Ei maksa muuten mitään. Jos tykkäsitte, niin peukuttakaa. Minä peukutan teitä. Peukuttaminen, tilaaminen ja tykkääminen. Sen tärkein asia on, että tämä video leviäisi ja mahdollisimman moni rupesi miettimään, että missä tässä mennään. Onko tässä politiikka keskiössä vai ihan jokakin muuta? Olemmeko me tulossa valehtelun ihme maaksi Suomessa? No, ollaanhan me jo valehdeltu, että me ollaan maailman onnellisin maa ja näyttää niin onnettomalta. Tuo meidän vihervasemmistokin on niin onnetonta ja muutenkin niin ei näytä nyt kovin hyvältä. Koulujärjestelmän piti olla maailman paras, niin se osoittautunutkin erittäin huonoksi ja koulukiusaaminen valtavissa luvuissa, joka neljäs minuutti joku lapsi joutuu koulukiusatuksi. Joka viikko 40 000 lasta, koululaista, joutuu tämän kouluväkivallan kohteeksi. Eikö hirveitä lukuja? Ja eikä se tunnu mediaa kiinnostavan,
eikä ainakaan nyt näitä vihervasemmiston politiikkoja. Toivottavasti esimerkiksi kokoomuskin heräisi näihin, mutta sitten me näemme, kun tuo hallitus neuvottelut altavat ja ketä siihen sitten tulevat. Mutta se, että me tarvitsisimme semmoisen järjen äänen koko tähän Suomen systeemiin. Tästä on kadonnut ihmisten kunnioittaminen, ihmisten asioista välittäminen ja tästä on tullut tämmöinen ainakin nyt tuolla vihervasemmistossa valehtelun ja vääristelyn mekka. Niin että, ja media on siinä mukana. Eli ei kerrota asioiden molempia puolia, niin sehän on diktatuuria. Se on epärehellistä ja sen tarkoituksena vaan on johdattaa ihmisiä harhaan. Jokaisella mitalilla on kaksi puolta. Jokaisessa kiistakysymyksessä on kaksi puolta ja sen takia niitä pitäisi tasapuolisesti rehellisesti kuunnella. Ja ainakin Ylen kohdalla, joka on meidän veronmaksajien varoin pidetään yllä. Niin sehän on tullut ihan naurettavaksi. Ja mä katsoin tuossa aamu TVn ohjelmaa, niin siellä selvästi oli, siis siellä oli näitä vihervasemmiston kannattajia suurin piirtein vaan haastateltiin. Ja ne oli olevina jotain tutkijoita, professoreakin välillä. Ja jutut oli niin kuin, jotain niin kuin olisi ollut jotakin aivoissa vikaa. Siis ei edes kunnolla lauseita yksikin professori pystynyt järkeviä muodostamaan, kun hän oli niin täynnä sitä poliittista kiihkoa. Eli samoin kuin Yhdysvalloissa, niin meidänkin yliopistoissa on tämä jäsenkirja tullut ratkaisevaksi ja vielä sitten, että pitää olla näiden ääriradikaalien suosiossa. Eli tieteestä ollaan edetty niin kauas kuin ikinä voi olla. Tietysti tämmöisessä puhtaissa tieteessä, tietotekniikkatieteessä ja fysiikassa ja tämmöisiä, niissä varmasti ollaan kutakuinkin järkevillä urilla, niin kauan kunnes mennään sitten vaikka tämmöiseen ympäristöjuttuihin, niin silloin yleensä esitetään hyvinkin yksipuolisia lukuja. Se tietysti on totta, että ympäristö meillä lämpenee ja nämä on totta, mutta ne syyt pitäisi tuoda tutkimuksessa ihan aidosti eri vaihtoehdot esille. Ja ennen kaikkea se, että mitä hyötyä tämmöisestä paniikin lietsomisesta on. Se on vaan vallankäyttöä. Mutta sitten nämä ihmistieteet, niin ne on tullut aivan älyttömäksi. Että tosiaan vaikkapa joku teologinen tiedekunta myöntää kunniatohtorin tämmöiselle viheraktivistisekopäälle ruotsalaiselle. Ei kai kukaan voi ottaa tätä ruotsalaista tyttöä niin kuin vakavasti. Hän on siis, sitä hän on tutkittu, että hänen taustansa on hyvin sekava ja koko hänen mielenliikkeensä. Hän ei ole ihan, sanotaanko, tasapainoinen. Ja tämmöistä epätasapainoista ihmistä käytetään hyväksi, jotta saadaan esittää jotakin aivan äärijuttuja. Tämmöisessä maailmassa me nykyisin sitten elämme. Mutta nyt meillä on jonkinlainen mahdollisuus, jos tämä hallitus saadaan muodostettua ja se rupeaa vähänkin korjaamaan tätä, niin kaikki se on plussaa ja kotiinpäin. Teille kaikkea hyvää ja jäädään tarkkailemaan, mitä tässä jatkossa tapahtuu. Kiitos. Hei hei.